Hei, olen Jussi Valonen, Piraattipuolueen jäsen. Tässä ensimmäisessä videossa tarkoitukseni on kertoa, mikä on kannattajakortti ja miksi Piraattipuolue kerää niitä. Ensiksi vastaus kysymykseen, mikä on kannattajakortti? Kannattajakortti on A6-kokoa oleva hieman tai mahdollisesti enemmänkin tavallista kopiopaperia, paksumpaa paperia oleva kortti, jossa on seuraavat kentät: sukunimi ja etunimet, syntymäaika ja paikka, arvo, ammatti tai toimi, kotipaikka kunnan nimellä, osoite, päiväys, paikka ja aika, kannattajan allekirjoitus sekä selventävät kohdat, joissa lukee seuraavasti: kannatan alle merkittyä yhdistystä ja vakuutan, että olen vaalioikeutettu kansanedustajan vaaleissa. Yhdistyksen nimi, tässä tapauksessa Piraattipuolue ry. Jokainen kohta on tarpeellista täyttää, jotta oikeusministeriön henkilöllä on mahdollisimman helppo työ tarkistaa kyseisen henkilön olemassaolo. Kohtaan arvo, ammatti tai toimi voi merkitä esimerkiksi koulutuksensa, nykyisen työtehtävänsä tai vastaavan, kuten opiskelijuuden, eläkeläisyyden tai työttömyyden tai muun sopivaksi katsomaan asian. Jokainen kohta on tärkeä täyttää. Kaikkein tärkein kohta on kannattajan allekirjoitus. Kortti tulisi täyttää kullakärki- tai mustekynällä. Lyijykynällä täytetty kortti ei ole kelvollinen. Mihin kortin täyttäjä sitoutuu? Kortin täyttäjä sitoutuu käytännössä ainoastaan siihen mielipiteeseen, että kyseinen kannattajakortissa mainittu yhdistys kuuluisi puoluerekisteriin. Käytännössä hän ei siis sitoudu mihinkään, ei varsinkaan jäsenyyteen, eikä hänen tulevat äänestysvalintansa riipu tästä kortin täyttämisestä. Kannattajakortit toimitetaan oikeusministeriöön, joka tarkistaa kannattajakorttien allekirjoittaneiden henkilöiden olemassaolon. Mistä voit saada kannattajakortin? Kannattajakortteja voi tilata internet-osoitteesta allekirjoita.fi, josta lähetetään kortteja haluamasi määrä postitse ja saa myös palautuskuoren, jossa on postimaksu maksettuna, eli sinulle ei tule käytännössä kustannuksia korttien palauttamisesta. Voit myös kysyä kannattajakortteja paikallisilta Piraattipuolueen aktiiveilta, jotka niitä sinulle mielellään toimittavat. Korttien keräämiseen on siis aikaa syyskuun alkupuolelle saakka ensi vuotta, mutta jotta Piraattipuolue saisi vaalioikeuden ensi eurovaaleissa, tulisi kortit palauttaa jo tammikuun puolella. Niinpä pyydänkin teitä, jotka aiotte tilata kortteja, että palautatte täytetyt kortit ennen tammikuun loppua. Mitä hyötyä on siis siitä, että allekirjoittaa kannattajakortin? Lyhyt vastaus on, että kansanvalta toteutuu paremmin, kun on enemmän vaihtoehtoja, joista valita äänestäessä. Pidempänä vastauksena suosittelen tutustumaan Piraattipuolueen puolueohjelmaan. Sieltä voi saada aika paljonkin asiaa irti. Mikäli puolueen ohjelma ei miellytä, kannattajakortin täyttäminen kuitenkin
kannattaa, sillä Piraattipuolue tuo uusia aiheita poliittiseen keskusteluun ja olette täysin vapaa valitsemaan puolenne näissäkin asioissa. On tärkeää, että poliittinen keskustelu käy mahdollisimman monessa aiheessa, jotta asiat voidaan toteuttaa kansanvaltaisesti, eikä niitä päätetä liian pienellä ihmismäärällä. Minun nimeni on Jussi Valonen, olen Piraattipuolueen jäsen. Toivotan teidät mukaan toimintaamme ja teen lisää videoita, jos siis kumpikaan asia teitä yhtään kiinnostaa.